Vedetään täällä ja Karjala. Hyvä. Vedetään oikein sut täällä ja sitten vielä Suomessa. Kuka te tästä vielä haluaisi? Tytöt kaikki. Joo, hyvä. Kaikki tytöt. Joo. Joo, jokainen. Joo. Anette. Joo. Yks, kaks, kolme. Kuku kultarinta käkönen. Anette nuoren laitavaksi. Kuku kultarinta käkönen. Anette nuoren laitavaksi. Kuku kultarinta käkönen. Anette nuoren laitavaksi. No kuka jäi?